Kiusaaminen! Joo. Siis kiusaaminen. Mitä järkeä alkaa niinku kiusaa toista? Siis se oikeesti niinku loukkaa. Mutta joku esittäisi, että sitä ei haittaa, vaikka sitä niinku haukutaan ja silleen. Oikeasti ihmisillä voi tulla siitä tosi paha mieli. Että teinä en kiusais. Mulla on täällä niinku pari esimerkkiäkin, että millä tavalla joku on niinku kiusannut mua. Muahan siis on kiusattu aika pitkään. Se kiusaaminen mulla ei tosiaan oo ollut kuin varmaan ykkösellä tai kakkosella. Semmoista, mikä tosiaan on niinku ollut kiusaamista, niinku että joka päivä haukutaan ja kaikkea. Mutta oikeastaan nyt se on niinku vähän kuten niinku kolmosella. Niin nyt se on sitten niinku vähän semmoiseksi, että se on niinku silleen, että esim. Joku voi olla silleen yksi päivä niinku vaikka maanantai. Hei, mä oon sun bestis nyt, hei moro! Sitten toinen päivä se on silleen piip! Siis mitäs nyt tulet oikein meidän kanssa hengaamaan? Vähän sä oot ruma ja kaikkea. Siis mitä järkeä? Joo siis. Ja mua itseä on niinku kiusattu esim. Mun lelujen takia. Koska mä menin LPS:lle ja mä rakastan pulippeja ja silleen. Ja sitten mua on kiusattu oikeastaan mitä onpa nyt tästä leluista ja tavaroista tai tykkäyksistä. Siis ihminen saa tykätä ihan mistä haluaa. Siis ihan mistä haluaa. Joo. Siis ihmiset ei tykkää samoista asioista kaikki. Ja mitä te ootte sitä arvostelemaan? Ihminen on sellainen kuin tahtoo! Joo. Tää ei oo kovin pitkä video, mutta mä käsittelen vielä toisessa videossa varmaankin tätä kiusaamisasiaa. Joo. Ja tästä on kiusaamaan, jos toinen pelkää jotain. Itse mä oon pelännyt pimeää, mutta en mä pelkää enää. Mutta jos mä kuitenkin. Niin mitä sitä on siitäkään kiusaamaan? Että jos ihminen oikeesti jotain pelkää, niin voi. Varmaan kaikki on joskus pelännyt jotain. Ja siis, jos mä nyt luen vaikka tätä Mystery Club-sarjaa, katson nyt ruumisan tää jakso, tää kirja, mutta mä luen näitä monia muitakin. Niin siis, jos joku pelkää tätä kirjaa, tai siis niitä tekstejä siellä, tai sitä pääjuontaista, niin mitä sitä on kiusaamaan? Siis oikeesti miettikää mitä sanotte. Oikeesti se voi loukata pahasti. Ja muutenkin, musta paino on ihan niinku ihmisen oma asia. Siis jos ihminen vaikka 9V painaa 36 kiloa ja se näyttää vähänkin niinku pyöreältä, niin onks se niinku kiusaamisen asia? Siis itse mä painan 36 kiloa ja tosiaan mulla on vähän pyöreättä. Mutta siis niinku oikeesti. Eikö ihminen ole sellainen kuin haluu? Joo. Siis ihminen saa olla just sellainen kuin se haluu. Ja hei, jos sua kiusataan, kerro oikeesti jollekin aikuiselle, jos sä et saa sitä itse selvitettyä sen ihmisen kanssa. Monesti kiusaajalla on itsellä elämässä joku niinku vialla. Esim. Jos mä nyt vaikka tulisin sen, sä oot ruma ja silleen kaikkea. Niin siis mulla voi itsellä olla joku. Jos mä itseä kiusattu joskus. Mut siis oikeasti miettikää. Siis niin. Miettikää. Tää oli nyt tässä. Moi moi!